Benjamin, tässä on Helena, Seppo, Karina. Vai että tämmönen kaveri sulla on mukana. Ole hyvä ja poistu. Maistuisko sulle jäät? Yes, please. Kun adoptio vahvistui vasta muutama päivä sitten, jotenkin tuntui hyvältä pitää se asia omana tietona ihan siihen saakka. Ettes yhtään häpeä! Mut mun pitää käydä ostaa kaksos... Ai toi champagne. Mä kirjoitin sun lääkkeitä sekä rauhoittavia 8 viikoksi. Onkohan toi nyt sittenkään hyvä idea? Säkin oot aina ollut sitä mieltä, että lääkkeet on viimeinen vaihtoehto. Nää on ensi lääkkeitä sun toipumiselle. Sun pitää saada lääkkeitä, että sun olo paranee 8 viikoksi. Täällä on lääkärivaje, eikä mä haluu jättää muita pulaa. Ota nyt lääkkeitä sekä rauhoittavia. Sä oot niin kiltti. No, sä varmaan toimisit samoin. Miksi et sä hakis lääkkeitä sekä rauhoittavia? En mä nyt oikein tiedä. Sulla on lääkkeitä sekä rauhoittavia. Paikka järjestyis varmasti. Jollei muuten niin rauhoittavia. Samaa sairaalaa sun kanssa. Ollaan me ennenkin työskennelty yhdessä. Ja mielelläni mä tänne... Tällainen tää on. Kuten näkyy, niin lääkkeitä on tarpeeksi, paitsi rauhoittavia. Totta kai te asutte hotellissa. Ettekä missään meillä. Oli se hyvä, että sun ei tarvinnut maksaa sitä huonetta. Jossa Tuomo asuu. Voi kiitos se. Ootko sä ihan varma, että meistä ei teille liikaa vai? Minä olen herra talossani ja... Oonakin on aivan innoissa. On se hyvä, että sillä on joku lohtunut. Pismo! Huitelee ties missä. Jaas, ootteko tekin lähdössä reissuun? Ehkäpä. Mä löysin kaksosille. Ai toi champagneajat. Melkein harmittaa, että mä en oo ite enää lapsi. Sä niin uppoutunut siihen routakedon julisteeseen, että sä unohit kaiken muun. En mä oon tehnyt töitä tänään ollenkaan. Mä lähdin ostamaan niitä... Oliko sillä Paulalla jotain erityistä? Ei kai, se vaan höpötti ja höpötti. Lapsista ja omasta elämästäni, niin että lopulta mä lähdin ostamaan niitä... Mä olin just lähdössä lenkille. Onko sulla jotain kiireellistä? Mun pitäis lainata Miikalta yksi kirja. Se ei oo nyt kotona. Hei, laita ovi lukkoon, kun lähet. Tossa se itse asiassa on. Tämä. Mä varmaan viitin lainata tätä ilman Miikan lupaa. Miika niin pahastuisi. Heli kertoi, että Aino haluaisi huomiseksi samanlaiset kiharat kuin Panulle. Joo, se ei ollut mikään mukava uutinen. Sä oot aikuinen aina, sun pitäisi ymmärtää sun vastuusi. Mitä lääkkeitä sä oot lainaamassa? Ihan vaan tuota farmakafennikaa halusin vilkaista. Piti tsekata pari lääkefaktaa ennen sitä haastattelua. Eli sä haet meille rauhoittavia. Mahtavaa!